valtavan upeita, suuria koiria, ja mastiffi myöskin jatkamaan. Musta terrieri. Mielikuunneltuun nyt silmään myöskin. Katsotaan miten edetään. 3 on siellä jatkossa tällä hetkellä. Vielä mahtuu. Ei ole vielä paljon. Ja tässä liikkeellä esittelee Musta terrieri. So the name in English, Black Russian Terrier. Tibetin mastiffi. Pieni kierros nyt ennen kuin pääsemme lopullisiin tuloksiin.